Kiitämme Herraa siitä, mitä me saimme kuulla. Eikö totta? On tämä mielenkiintoista. Minä sanon, kun nämä kasetit leviää taas ympäri maailmaa, niin kuohuu hetken aikaa sekä rippikoulussa että rippikoulun ulkopuolella. Se on muuten Jumala antanut tämän kasettityön niin lahjana, sillä kaikkialta eri puolilta maailmaa tulee tietoja, kun kasetit leviää, miten ihmiset siellä parantuvat, pelastuvat, kaatuilevat Jumalan voimasta ja kokevat aivan uuden voiman. Ihan Tyyneen meren rannoilla Vancouverissa asti, vaikka me olemme täällä Suomessa, niin siellä ihmiset pelastuvat ja parantuvat, kun kuuntelevat täällä Suomessa pidettyjä puheita kaseteilta. Tätä tekee meidän Herramme Jeesus Kristus. Olemme tulleet ihmeelliseen aikaan. Tämä ei ole meidän aikaansaamamme. Kukaan ei voi kerskata eikä löydä rintaansa, että minä olen saanut tämän aikaan. Vaan Jumala on vain täyttänyt lupauksensa sanan. Hän on luvannut vuodattaa henkensä viimeisinä päivinä kaiken lihan ylle. Ja Jumala seisoo sanansa takana. Jumala ei voi perua sanansa. Se on mahdottomuus. Koska hän on luvannut antaa henkensä, niin hän myöskin antaa sen. Ja se, että tapahtuu ihmeitä, tunnustekoja, merkkejä, monenlaisia, mitä erilaisempia, jotka kaikki kirkastavat Jeesuksen kunniaa. Se johtuu vain Jumalan hengen läsnäolosta, eikä mistään muusta. Ihmiset, jotka näitä miettivät järjellä ja pohtivat järjellä, heidän on vaikea käsittää sitä. Niin kuin tuolla Floridassa, missä nyt olin tässä hiljattain, missä tämä juoksijapoika tuli uskoon, niin ihmiset olivat ihmeissään siellä. Sen jälkeen, kun mä täällä viimeksi olin, niin minä olen kiertänyt maat ja mannut. Just tulimme Alpon kanssa Israelista. Meillä oli siellä 4 kokousta. Sitten kävin Floridassa, Kanadassa, Ruotsissa on käyty. Ja aina Suomella on käyty urheiluhallilla Lapualla välillä pitämässä hallin kokoukset. Että ei meitä laiskuudesta voi syyttää. Hengettömyydestä voi syyttää, mutta ei laiskuudesta. Sitä me olemme yrittäneet pitää työtä yllä. No niin, niin siellä hän räjähti ihan pommi siellä Floridassa. Mä kaduin jo Atlantin yllä, kun lentelimme, niin mä ajattelin, että mitä hulluja minä tänne lähden. Että olisahan niitä nyt ihmisiä ollut lähempänäkin ja Suomessa, niin lähtiä nyt tänne lenteleen Floridaan. Että siellä muutama kalkkiintunut mummo ja paappa, eläkeläinen tulee kokouksiin ja minä tämmöisen matkan ja mitä se maksaa, lähden tänne. Ja kun ensimmäinen kokous, 500-600 suomalaista on sillä kokous. Minä katsoin, että onko tämä totta. Ja samanaikaisesti Lakeuden lukko oli näyttelemässä siellä. Mä en tiedä, minkälainen se Lakeuden lukko on. Onko ne häjyjä niin kuin minäkin vai mitä ne on. Ja se vei osan suomalaisia. Ja kun kysyi, jos joku haluaisi pelastua. Monta kymmentä ihmistä tulee tänne etuosaan ja haluavat pelastua. Me on niin ällikällä lyöty, että mä ihmettelen hetken aikaa, että onko tämä totta, näenkö minä unta vai onko minä hereillä? Haluaako nämä ihmiset pelastua? Ja sitä ne vain halusi. Vaikka ei ollut Floridassa kuin muutama kokous torstai-illasta siellä kirkossa sunnuntai-iltaa, sitten yksi ylimääräinen vielä siellä toisessa kirkossa, niin yli 150 suomalaista oli antanut nimensä ja osoitteensa, että he haluaa pelastua, että ottakaa meihin yhteyttä tämän kokouksen jälkeen, että me tiedämme sitten, mihin me tulemme. Ajattele, mitä Herra tekee. Mutta siellä oli, sehän nyt ymmärtää sitten, että se oli uutta siellä, kun ne olivat kuulleet ja lukeneet näistä kaatumisista, niin nehän pohti sitten siellä parvekkeella, että mitä tämä kaikki on. Ja ne teki johtopäätöksiä, ne keskusteli siellä keskenään ja toiset kuuli. Joku sanoi, että katsopas nyt, se katsoo silmiin, siinä se on se voima, sillä ne lentää. Toinen sanoi, että ei, katsopas nyt, kuinka se panee nuo sormensa, että siinä se on se voima. Yksi sanoi, että ei se siinäkään ole, mutta katsopas nyt, kuinka paljon tuolla on johtoja tuolla maassa ja se seisoo niiden johtojen päällä. Ja kun yksi veli pahainen vielä kaiken lisäksi kävi ja siirti mikrofonia kesken kokouksen, niin se sanoi, katsopas, nyt ne järjesteleekin vielä niitä johtoja siellä, että se tulee se virta sieltä. Yksi sanoi, että jos on kummitossut jalas, niin ne ei kyllä kaada.
Ja joku oli tehnyt vielä sen tempun ja meni ja soitti rikosetsiväjiä. Sinne tuli kaksi rikosetsivää. Siviilivaatteissa ottaa selvää, että mikä se mies on. Eihän minä niistä mitään tiennytkään jäljestäpäin. Ne istui siellä yleisön joukossa ja ne seurasi sitten, että mitä siellä oikein tehdään. Lähtiessään olivat sanoneet, mutta täällähän on niin kaikki kaunista ja rauhallista ja hiljaista. Että... Ja menivät menojansa. Mutta se oli niin kuin olisi pommi räjähtänyt tuolla alueella siellä. Työmaalla joka puolella ne vaan sitten ihmiset keskustelivat niistä kokouksista, mitä merkillistä siellä tapahtuu. Ja sitten kun ihmiset vielä parantuivatkin, joka tuntui aivan uskomattomalta monien mielestä. Ja kaiken lisäksi vielä kaksi lääkäriä antoi elämänsä Herralle. Eräs tavallinen lääkäri ja hammaslääkäri. Ja kaiken huippu, kun New York-lehden toimittaja tuli esille ja halusi pelastua. Ja lahjaksi siitä lähetti minulle koko loppuvuodeksi New Yorkin uutiset. Tänään tuli viimeinen lehti. Ja se on kyllä laukus, siellä on pitkät tekstit niistä kokouksista. Että Herra toimii tällä tavalla kaikkialla maailmassa. Me olemme tulleet aikaan, jolloin toteutuu vain Raamatun sana, että viimeisinä aikoina minä vuodatan henkeni kaiken lihan ylle. Ja silloin se koskettelee kaikkia ihmisiä kaikkialla, muotoon ja väriin ja rotuun ja oppineisuuteen katsomatta, kirkkokunta ja uskon suuntaan katsomatta, missä vain löytyy ihmis, jotka janoavat elävää Jumalaa, he saavat kohdata Jeesuksen Kristuksen, saavat syntinsä anteeksi, uuden elämän, täyttyvät pyhällä hengellä ja tulella ja voivat parantua sairauksistaan mistä taudista tahansa. Yhtäkkiä muistui mieleeni, eihän täällä kokouksessa ole mukana sitä rouvaa, joka todisti tuolla Tampereella, joka oli parantunut maksasyövästä. Nostappa käsi ylös, jos sattuu olla täällä mukana. Kun ei näy olevan. Me olimme niin yksinkertaisia, minä nyt kaikkien yksinkertaisin. Oli sulle edes mukava tietää, mistä päin hän oli kotoisin, mutta kun ei tiedä sen vertaa. Hän oli Ilmajoella kokouksessa ollut. Sen mä muistan, kun hän tuolla Tampereella sen kertoi. Semmoinen tumma, fiksun näköinen henkilö. Minä muistan, kun hän tuli siihen eteen ja kysyin, että mitä sinä odotat Jeesukselta? Hän sanoi hyvin allapäin, että minussa on syöpä, minussa on maksasyöpä. Mä kysyn, oletko sinä pelastettu? Kyynelleet tulivat poskipäälle, kun hän sanoi, että en minä ole pelastettu. Haluaisitko sinä pelastaa? Haluaisin. Mutta monet ihmiset juuri tuossa tilanteessa, kun ne on vaikeasti sairaita, niin ne herkästi sanoo sen, että haluan pelastua. Niin mä kysyn uudestaan, että haluaisitko sinä oikein saada syntis anteeksi ja tulla Jumalan lapseksi, vaikka et parantuisikaan. Haluan. Siinä julisti hänelle Jeesuksen nimessä vapautta. Ja Jeesuksen nimessä käskin näiden syöpäsolujen kuolla tässä olemuksessa, tässä ja nyt. Ja hän vaipui sinne lattialle ja alkoi siellä ylistää Herraa. Nyt kun olimme siellä Tampereella viimeksi, tämä henkilö kertoi tästä ja sanoi, että nyt hänen tyttärensäkin on tullut tämän jälkeen uskoon pelastunut. Tätä tekee Jeesus. Sitä ei kukaan ihminen voi tehdä eikä aikaan saada. Se on vain siinä, että Jeesus Kristus on lähettänyt pyhän henkensä kaiken lian ylle. Ja kun ihminen heikkoudessaan, syntisyydessään, avuttomuudessaan tulee Jeesuksen luokse, uskoo Jeesukseen Kristukseen Jumalan poikaan, avaa sydämensä hänelle, hän uudesti syntyy elävään uskoon Jumalan hengen ja sanan kautta. Ja siinä samassa voimassa ja voitelussa hän voi parantua sairastipa mitä sairautta tahansa. Koska se kuuluu, niin kuin veljemme täällä alussa luki, Jumalan sana, se kuuluu tähän evankeliumin sanomaan. Saarnatkaa ja sanokaa, että Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Amen. Ja parantakaa siellä olevat sairaat. Se kuuluu. Jos ihmiset eivät parane siellä, missä julistetaan Jumalan sanaa, niin se klikkaa jostakin silloin tämä evankeliumin julistus. Siinä on jossakin vika silloin, jos kerran ihmiset eivät myöskin parannu.
Se kuuluu tähän. Vaikka kaikki ihmiset eivät kerralla paranekaan, eikä aina samassa kokouksessa kaikki ihmiset ei parane. Ja täytyyhän ihmisten joskus kuollakin. Mutta joka tapauksessa niitä paranee. Koska se on Jumalan tahto. Me olimme Alpon kanssa nyt Eskilstunassa maanantaina ja sunnuntaina. Tulimme sieltä sitten tiistaina pois Vaasaan. Olimme Vaasassa vähän yli kello 5:07 jo sitten. Aloimme kiittämään Jeesusta urheiluhallilla Lapualla. Puoli pökkerössä, kun oli 2 yötä, oli mennyt valvoessa. Mutta hyvin se vaan päättyi, koska syntiset halusi pelastua. Niin siellä tuli rukousjonossa eräs mies minun tyköni siellä Eskilstunassa. Se oli urheiluhalli ja siinä oli sunnuntaina noin 2500 ihmistä pyöreä luvuisina kokouksissa. Siinä se ei edempää sopinutkaan. Tuli eräs mies ja sanoi, että mutta hän hyvin kiireesti esitti asiaa, kun valtava rukousjono sieltä paino päälle. Ja sanoi, että minun vaimoni on saanut näkönsä. Minun vaimoni on käynyt lääkärissä ja näkee. Ja enkä minä, kun ei ollut aikaa kysellä se enempää, niin minä annoin vaan nukon kertoa ja siunasin ja tjuu, seuraava tuli. Ja mitäs ollakaan, hetken päästä tulee eräs naishenkilö mun eteen. Ja hymyilee niin kuin aurinko kerta kaikkiaan onnellisena. Ja sanoi, minulla on vaan kiitosaihe. No mä sanoin, mikäs kiitosaihe sulla sitten on? Sanoi, että kun hän oli siellä Filadelfian kokouksessa, joka meillä oli aikaisemmin Tukholmassa, niin sanoi, että siellä minä sain silmääni näyn. Hän oli ollut toinen silmä, oli ollut aivan sokea, oli ollut jatkuvasti lääkärihoidossa, mutta siihen ei enää voitu antaa näkyä. Se näkö oli mennyt menojansa. Ja hän kertoo silmät loistain, että Jumalan voima tuli siellä minun päälleni ja minä aloin 1-2 nähdä ja minä näen nyt täysin. Ootko sä ollut nyt lääkärissä sitten? Sanon, olen ollut lääkärissä. Ja näet varmasti. Sä sanot, että varmasti näin. Ja hän ylisti Herraa. Ja ei tiedä oikein, miten hän olisi asiansa esittänyt. Hän oli niin onnellinen. Jumalan henki teki sen. Jumalan voima teki sen. Nyt tässä joku aika sitten, se onkin täällä minulla mukana, minä nyt vähän kertoilen näistä asioista, koska veljet täällä jo saarnas, niin ei ole tarpeellista minun alkaa enää mitään saarnailemaan, minä pilaisin koko asian. Minä sain joku aika sitten tällaisen kirjeen. Kirjoittaja kertoo tässä, että hän toi Lapuan urheiluhallille 2 sairasta ihmistä. Ja hän sanoi, että hän ei tiedä sitä toisesta, onko se parantunut vai ei, mutta toisesta. Hänellä oli luusyöpä lonkissa. Kulki hoidossa tuolla Vaasan sädehoitolaitoksella. Ja sitten hän ei lopulta enää pystynyt kävelemään muuta kuin semmoisen, niitähän on semmoisia, jos on 4 tukia, niin sellaisella vehkeellä. Kyllä te olette nähneet niitä. Ja hirvittävä särky. Jos joku on ollut tutustunut tai on ystäväpiirissä luusyöpäpotilaita, niin tietää, mikä särky näillä ihmisillä on. Se on järkyttävä. Ja tämä tuli Lapualle. Tämä kirjoittaja toi hänet autolla sinne. Hän tuli siellä esille. Siunasin hänet siinä. Ja sinne hän jäi lattialle ja sitten nousi ja meni pois. Sitten hänen miehensä vei hänet Vaasan keskussairaalaan sädehoitolaitokselle taas saamaan niitä hirmuisia iskuja siellä. Siellä palatessa autossa hän muisti yhtäkkiä yhden Raamatun sanan, alkoi kiittämään Herraa. Kaikki särky ja kaikki kipu katosi. Nyt minä kerroin tästä siellä Lapualla ja luin kappaleita tästä kirjeestä, kun kokous loppui. Enhän minä tiennyt, ketä siellä yleisön joukossa on. Niin oikein pitkä roteva mies tuli minun tyköni ja nojas kaidetta siinä ja sanoi, että minä olen sen naisen mies. Ja katson pitkä, että vain niin. No onko sinun vaimos nyt sitten terve? Sanoi, että on. Tämä kokous oli Lapualla tiistain. Sanoi, että eilen viimeksi kävi 9 kilometrin lenkillä. Joo. Ja on työssä. Ja kaikki särky ja kipu on pois.
Ja mies kertoo, että kun he kävivät nyt tarkastuksella siellä, niin molemmissa lonkissa täällä luissa on kaksi pientä reikää muistutuksena siitä, että on ollut luusyöpä. No nyt viime tiistaina tulee eräs nainen tähän minun eteeni rukousjonossa. Mä kysyn, mitä sinä odotat Jeesukselta? Se on, mulla on vain kiitos aihe, että minä olen se luusyöpäpotilas, entinen. Mutta vai sinäkö se olet? Se on minä se ole. Jumala oli sen tehnyt pyhän hengen voiman kautta. Ei kukaan ihminen, ei ole syntynyt sellaista ihmistä maan päälle vielä, joka pystyy luusyöpäpotilaan parantamaan. Se on varma asia. Ei edes lääketiede ei pysty luusyöpää vielä voittamaan niin pitkälle, kun meillä lääketiede on kehittynyt. Ja me olemme siitä niin kiitollisia Jumalalle. Jos joku ajattelee, että me vastustamme lääkäreitä, niin jos missä asiassa siinä sinä erehdyt. Sillä jos kukaan, niin me uskovina ja sanajulistajina, me siunaamme lääkäreiden työtä. Lääkärit eivät varmaan itse tiedäkään, kuinka syvä myötätunto minulla on heidän työtänsä kohtaan. Ja kuinka syvästi minä joskus ajattelen, kuinka raskasta mahtaa lääkärin työ olla, kun täytyy aina lähettää potilas pois, ei aina, mutta usein, ja tietää, että tuote ei koskaan voi parantaa. Eikä voi rukoillakaan edes hänen puolestaan, vaan lähettää se toivoton ihminen pilleri humalassa pois. Ja tietää, että noin se tulee tuon ihmisen elämä jatkumaan ja eräänäpänä tuo kuolee. Minä syvästi ajattelen näitä lääkäreitä ja minä en haluaisi heidän osaansa. Minä tajuan, miten raskasta se täytyy olla. Vaikka meidän kokouksissa ei kaikki ihmiset parane, niin meillä on kuitenkin sanoma kärsivälle ihmiselle, että Jeesus Kristus antaa sinun syntisi anteeksi. Ja vaikka et tässä elämässä kokisi ruumiin terveyttä, mutta jos sinä olet pelastettu, niin tämä aika on niin katoavan lyhyt aika. Ja sen jälkeen aukenee päärryportit ja siinä maassa ei ole kipua. Ei sairautta, ei köyhyyttä, ei tuskaa, ei murhetta, ei sotaa, eikä kyyneleitä. Sillä Raamattu sanoo, Jumala on pyyhkivä pois viimeisetkin kyyneleet heidän silmistänsä. Kyllä Jumala on sen huomioinut, että me elämme kärsimysten maailmassa. Kyllä Jumala sen tietää, että maailma on täynnä kärsimystä, tuskaa, hätää, sairautta, kipua, murhetta, nälkää, pelkoa, jännitystä, sodan pelkoa, kauhuja ja muita. Kyllä Jumala sen tietää. Sen tähden hän on sanassaan on sanonut niin selvästi, että tulee kerran valtakunta, jossa ei ole enää murhetta. Siellä ei enää Idi Amin. Eikä Stalinit, eikä Hitlerit, eikä nykyiset Iranin johtajat eivät enää teloittele ihmisiä. Eikä ole nälkä, eikä kuolemaa, eikä sairautta. Vaan Raamattu sanoo, että kaikki entinen on mennyt ja kaikki on uudeksi tullut. Ja vielä nykyinen taivaskin, vielä sekin pyyhkäistä pois. Ja Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan, missä vanhurskaus asuu, ja entiset ei enää mieleen nouse. Meillä on tällainen sanoma kärsivälle ihmiselle. Se ei koske ainoastaan tätä ruumista, lyhytaikaista, vaan hänen henkeä ja sielua, joka kerran pukeutuu ylösnousemusruumiiseen ja menee kotiin Jumalan luokse. Voi siunattu pelastus. Voi siunattu pelastus, mikä on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja että se on koettavissa täällä maan päällä uudesti syntymisen kautta, kun ihminen ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen. Hänestä tulee uusi luomus. Ja Jumala siinä ohessa vaan sitten lahjaksi parantelee vielä siinä ihmisiä. Kyllä se on minunkin kohdalla aika kummaa tämä homma, eikö ole? Seuraavan kerran täytän 60 vuotta.
Ja vielä tässä 2 vuotta sitten, vähän yli 2 vuotta sitten, mies oli 0 pisteessä. Härmässä asui siellä Kortesjärven tien varrella metsämökissä syöpäsairaan vaimon kanssa. Koko työelämästä potkastu syrjää ja kirjoitettu sairaseläkkeelle ja odottelemaan kuolemaa. Ja Härmän hautuusmaan ohitse ajelen siinä aina silloin tällöin ja katselin sitä mahtavaa hongikkoa siinä kirkon vieressä ja ajattelin, että minä menen ostamaan itselleni tuolta hautapaikan, että jos minä satun kuolla ennen kuin vaimo, niin ei ole sillä sitten niitäkään rahahuolia, kun minä olen itse hoitanut se asia. Kun niistä on pakannolla välistä huolta, niistä markoista. Ja elämä oli tällaista. Ja kokouksessakin minä aina joskus olin aikani kuluksi mukana. Mä muistan yhdenkin kokouksen siellä Härmässä. Siellä oli se Härmän seurakunnan saarnaaja. Yksi vanhimmistoveli, sen vaimo. Ja yksi mummo istui siellä nurkassa. Ja minäkin yritin siellä todistaa. Puoli kuollut mies. Kyllä jos joku olisi nähnyt, kyllä olisi päästänyt röhön naurun, että siellä se helluntaiherätyksen entinen herätyssaarnaaja pitää nyt suuria puheita. Yksi kuoleva mummo mökin. Jos joku olisi tullut sinne metsämökkiin, missä sekin kokous oli ja sanonut, että tämä mies tuota 2 vuoden sisällä, 1,5 vuoden sisällä kiertää maapallon muutaman kerran ympäri ja reissaa siellä ja täällä, milloin Kanadassa, milloin Japanissa, milloin Afrikassa, milloin missäkin. Ja vielä kaikki väliajat koittaa tiistaiksi ehkä aina Lapualla. Niin ei löydy ketään ihmistä maan päällä, joka olisi uskonut sitä asiaa. Varmaan jos se seurakunnan saarnaaja olisi sanonut siellä Härmässä, että joo, tämä mies sitten vielä saarnailee tämän ja se reissaa ympäri maailmaa sitten, että se asuu joko pösöautossa tai lentokoneessa tai urheiluhallissa, niin ne olisi erottanut siellä varmasti saarnaajan virasta, jotta me ei noin ylihengellistä puhujaa tarvita. Niin, mutta katsotaan vaan, mitä Jumala tekee. Vaimon kurkusta on syöpä, lähti kerta heitolla, kun Jumalan voima lankesi hänen päällensä. Ja minäkin tässä jonkinlaisessa kunnossa on vielä. Eläkkeet on jo viime vuonna sanottu ylös, saatte pitää. Ne kutsu muuten mun kansaneläkelaitokselle sitten, kun mä rupesin paranne. Ja ne sanoi jo kuulusteluihin. Mä en ollut kerinnyt silloin vielä kansaneläkelaitokselle kirjoittaa. Kyllä minä olin sinne päälaitokseen jo kirjoittanut sinne, mistä mä varsinaisen eläkkeen sain. Mutta kun kansaneläkelaitoskin maksoo mulle 134 markkaa kuukaudessa, niin onhan se nyt aihetta kuulustella miestä, eikö? En mä moiti eläkelaitosta, mutta mä sanon vaan, että onhan aihetta kuulustella, kun on näin suuri maksu. Ja minä menen sinne pääkonttoriin sitten. Te lähetitte kirjeen ja kutsutte minut tänne. No joo, me haluattais vähän tietää näistä teidän tulosta. Joo, se sopii mainiosti. Kun teistä kirjoitetaan lehdissä niin paljon tuota, niin te varmasti, teillä on kovat tulot niistä ja pitäisi saada tietää. Mä sanon, että yksikään lehti ei ole maksanut minulle vielä yhtään markkaa tähän päivään mennessä. Mä yleensä ostan ne lehdet tuolta kioskeista. Niinkö? Me on ajateltu, että te saatte niistä maksua. Ei, kun minä ostan ne lehdet, että mä oon vaan muutaman lehden saanut ilmaiseksi. Niinkö? Mutta sitten mä sanon, mutta sovitaan nyt sillä tavalla, että sanotaan se eläke ylös, se 134 markkaa, niin ei ole mitään vaikeuksia sitten enää. Ja se otti sieltä paperin ja näpistin nimeni alle siihen ja mä sanoin, että antakaa tämä raha sitten jollekin toiselle, joka tarvii, että mä kyllä tuun elämään sitten aivan varmasti. Ja ne oli tyytyväisiä, kun saavat pitää 134. Toivottavasti se tulee Tampereelle jollekin. Ja niin minä Ilmariselle ilmoitin, mä ne ei meinannut Ilmarisella millään antaa periksi. Vasta 3. kertaa ne suostui sanomaan ylös minun eläkkeen. Mä soitin sinne toimistoon ja mä sanoin, että kun
Minä en halua eläkettä enää, että minä nyt rupean tekemään töitä. Ja sanoin, että niin vanha mies, että äläkää sanoko ylös nyt tätä eläkettä, että tuota, te saatte jonkun verran hankkia ja siitä huolimatta tämä tulee. Mä sanoin, no mä siinä puhelimessa sanoin, että no katsotaan. Sitten mä kirjoitin sinä, panin nimeni alle ja sanoin, että nyt tämä on selvä. Eikä ole mitään hätää. Tämä vain todistaa sitä, että Jeesus Kristus elää. Hän elää. Ja minä uskon, että jos Herra voi nostaa meidät, jotka olimme vaimon kanssa aivan nollapisteeseen joutuneet molemmat, kaikesta työelämästä pois sinne pieneen torppaan, työkyvyttömänä siellä olemaan, ei jaksanut kerta kaikkiaan, kun ei jaksanut, niin vaikka olisi ammuttu, niin ei olisi jaksanut. Kun ei voi, niin ei voi tehdä työtä, ja sairas voi tehdä työtä. Mutta ajattelee, kun Jumalan henki alkoi vaikuttamaan, kun Jumalan voima alkoi vaikuttamaan, niin kerta kaikkiaan, niin minä itsekin mä vaan ihmettelen, että miten tämä vaan menee tämä kaikki, mutta se vaan menee. Se vaan menee. Niakaran rannalla tässä muutama viikko sitten oli ja seisoi ja katsoi sieltä, kun ne 50 metrin kuohut putoilivat sinne alas, niin kyllä se oli mahtavan tuntusta. Kerta kaikkiaan se tuntui just tollaista, se on kuin hengenvoima, kuulkaa sisä. Tuo veli sanoi, että tämä ei pysty pysäyttämään mikään vihollisen voima, Sakari, äsken tässä. Kyllä minä olen kuule sun kanssa, Sakari, samaa mieltä, että mennä jos Niakaran kuohuihin menisi joku äkääntynyt ihminen ja sanoisi, että mä hyväksyn, että nuo kuohut tulee noin kovalla pauhinalla ja menisi ja pistäisi tikun sinne ja sanoisi, että seis, kyllä ne vaan tulisi, ei varmasti tulisi. Ja kun Jumala panee virtansa liikkeelle, kun Jumala panee henkensä liikkeelle, niin se on niin kuin padottu virta, jota Herran henki ajaa eteenpäin. Ei voi ihminen sitä pysäyttää. Se menee, jos yksi paikkakunta sulkee ovensa, niin kuin ne sulki Jeesuksen päivänä jotkut paikkakunnat, sulki ovensa Jeesukselta. Ja ne pyysivät gerassalaisten alueella, että ne menee pois tältä meidän alueeltamme. Ja Nasaretissa ne yrittivät syöstä hänet jyrkänteeltä alas. Mutta Jumalan virta aukasi uudet kanavat vaan. Jeesus meni Kapernaumiin ja tuli tulinen herätys. Koko Galilean alue syttyi palamaan Jumalan tulesta. Sillä Jumalan virta meni eteenpäin. Ja Jumalan voima menee tänä päivänä eteenpäin. Koska Jumala on itse sen lähdettänyt. Muuten tästä, mitä veljenikin tässä mainitsi tuosta profetsiasta siellä Etiopiassa. Niin se on ihmeellinen asia. Tämä oli nyt aivan uutta minulle. Että samanaikaisesti on tulee ilmi eri puolilta maailmaa tällaisia ilmoituksia. Kun olin tammikuussa Australiassa, sinne tuli kirje tuolta Venäjältä Moskovasta. Kirjoittaja sanoi, että istun tässä hotellihuoneessa Kremlia vastapäätä ja kirjoittelen näitä rivejä. Niin tämä, joka sai kirjeen, luki minulle siitä otteita. Ja siinä oli muun muassa tällä tavalla. 20 vuotta sitten Venäjällä, siellä maanalaisessa seurakunnassa, tuli profetsian sanoma Herralta. Ja siinä profetsian sanomassa oli muun muassa tällä tavalla. Jumala tulee antamaan viimeisinä aikoina voimakkaan herätyksen. Se tulee leviämään yli koko maailman ja se herätys tulee alkamaan Suomesta. Ja siinä herätyksessä tulee ilmenemään niin omituisia merkkejä, että ihmiset Jumalan voimasta kaatuvat maahan ja pelastuvat. Mistä ne voi 20 vuotta sitten Venäjällä tietää tämän, mitä meillä on nyt tapahtunut 1,5 vuoden aikana? Jumalan henki tiesi. Ja antoi siitä ilmoituksen ja vaikutti näissä ihmisissä, jotka pelon sekaisin tuntein elivät siellä uskon elämäänsä rukoilemaan. Ja näin on tapahtunut. Samassa kirjeessä sanottiin, Eestissä 10 vuotta sitten tuli profetian sanoma,
Jumala tulee antamaan maailmanlaajuisen herätyksen. Se tulee alkamaan Suomesta ja siinä tulee ilmenemään niin omituisia merkkejä, että ihmiset Jumalan voimasta kaatuvat maahan. 10 vuotta sitten Afrikassa, kun menimme, edelliskerralla tammikuussa Afrikkaan, niin lentoasemalla eräs henkilö tuli minun luokseni ja hän itkien kertoi siinä. Hän ei hävennyt ihmisiä, jotka oli ympärillä ollenkaan. Kyyneleet valui pitkin hänen poskipäitään, kun hän kertoi tätä asiaa. Siellä Afrikassa eräässä pienessä maalaiskylässä oli lukutaidoton tyttö. Ei osannut sanaakaan suomia, mutta hän oli pelastettu, nuori tyttö. Jumalan henki tulee yhtäkkiä hänen päällensä ja hän alkaa selvällä suomen kielellä profetoimaan. Ja siinä profetiassa tulee tällainen sanoma, että Jumala tulee antamaan koko maailmanlaajuisen herätyksen ja se tulee alkamaan Suomesta. Ja suomalaiset lähetyssaarnaajat suomen kielellä kuulevat afrikkalaisen tytön profetoivan. Ja tyttö ei itse tiedä ollenkaan, mitä hän puhuu, että hän puhuu suomia. Jumala on tällä tavalla etukäteen ilmoittanut näistä asioista. Ja ajattelemme, elämme nyt keskellä tätä vaihetta tässä maassa. Ja se leviää kuin kulo tulipalo ympäri maailmaa. Mihin ikinä vain menee ja alkaa pitämään kokouksia, niin ei, se on niin kuin pommi räjähtäisi kerta kaikkiaan heti. Afrikassa, ne on aivan ihmeessä Afrikassa tällä kertaa siellä Kenian puolella, joissakin kaupungeissa. Siellä on niiden rukoushuoneet alkaneet käydä liian pieniksi. Minä olen saanut sieltä muutamia kirjeitä. Ja eräälläkin paikkakunnalla siellä oli tullut niitä pakanoita uskoon aikamoinen joukko tässä hiljattain. Ja sitten ne opettivat niitä kasteasiasta. Ja menivät kasterannalle ja nyt tämä saarnaaja teki sen virheen, että hän niin kuin tavallisesti niin siunasi niitä siinä rannalla ennen kuin rupesi kastamaan näitä. Niin ne kaatuvat sinne rannalle. Ja tuota ne ei kerinnytkään selvitä ylös, että toisiaan piti kantaa sen. Kun ei ollut aikaa odottaa, että ne nousee pystyyn, kun niitä oli niin paljon. Nyt ei enää uskalla lähellä kasteallasta siunatakaan ihmisiä. Että täytyy olla jonkun matkaa, ettei ne tipana altaan se. Kun Jumalan voima vaikuttaa missä vaan. Minä olin lähdössä, minä olin lähdössä tuolta lentokentältä Seutulasta tässä joku aika sitten sinne. Muutamia ihmisiä tuli, ja tuli yksi sanomaan, mulle jää hyvää, ja Jumalasta ei puhuttu yhtään sanaa, niin niitä rupesi kaatumaan lentoallissa. No sitä ei ainakaan voi sanoa, että minä mitenkään vaikutin siihen, kun emme Jumalasta mitään puhuttukaan, kun vaan siinä vaan naurettiin ja oltiin iloisia, kun uskovat tapaa toisensa, niin mehän iloitsemme, mehän emme rupea itkiä vollottaa, kun me toisemme tapaamme, vaan me kiittelemme Herraa. Tämä vain todistaa sitä, että miten Jumalan henki vaikuttaa eri paikoissa ja eri tavalla. Ja se on sama henki, ja Jumala jakaa henkiänsä niin kuin hän itse tahtoo. Ja Raamatussa voimavaikutukset ovat erilaiset, mutta henki on sama. Mä en muista kerroinko mä täällä viimein, mutta täällä nyt on uusia kuulijoita. Niin miten Jumalan henki vaikuttaa merkillisellä tavalla, niin sinun pitäisi olla aika helppo uskoa, että sinä tänä iltana voit parantua, koska Jumalan voima voi näin pienissä asioissakin vaikuttaa. Meillähän tulee melkoinen määrä kirjeitä eri puolilta ihmisiltä. Ei tahdo millään, minä hänen kerkiä niihin kaikkiin vastatakaan, minunhan menisi kaikki aika siinä. Mutta aina semmoisin tärkeimpiä, ja sitten vaimoni usein vastaa semmoisella kortilla, jossa on salmi 23. Ja ottaa rukousliinat ja sitten laittaa ne kirjekuoriin ja postittaa ne. Sundsvallista nyt kesällä tuli kirje. Juuri uskoon tullut henkilö vaikeuksiansa kertoi ja kirjoitti. Ja vaimoni lähetti sitten hänelle vastaukseksi kortin, jossa oli tämä salmi 23. Tämä mies itse kertoi, kun me olimme siellä pitämässä joitakin aikoja sitten kokousta. Niin
hän meni sitten hakemaan postia postiluukulta, e-luukulta kuin laatikosta, oman kotitalossa asuu. Ja kun hän ottaa postin sieltä, ja sieltä postin joukosta vetää yhden kortin. Mutta hän ei ollut silmälasia kasvoilla, niin hän ei tuota nähnyt. Mutta ottaa sen korttiin kiinni, niin tschuuu, kotipahaa hietikolle. Ja kun hän pääsee pystyyn sieltä ja kaivaa silmälasinsa ja alkaa lukemaan salmi 23 ja kääntää toisen puolen. Rauhan terveiset yli vainiolta. Silloin on taas siellä maassa hietikolla. Tähän ei ainakaan voi sanoa, että sukkestio vaikutti, koska hän ei edes nähnyt sitä korttia ensimmäisellä kertaa. Mutta merkillinen vain Jumalan hengen kosketus vain vaikutti. Ja me elämme sellaisessa ajassa, että kun Jumalan henki liikkuu Jumalan kansan keskellä, ihmisten keskellä, niin Jumalan henki vaikuttaa, että tapahtuu kaikenlaisia ihmeitä ja tunnustekoja ja voimatekoja. Ja kaikki se, mitä Jumalan henki tekee, se tähtää vain yhteen ainoaan asiaan, että Jeesuksen Kristuksen nimi tulee korotettua ja kirkastettua ja ylistettyä. Ja syntiset jo tulisivat johdatetuksi pelastukseen, ja sairaat ihmiset saisivat terveyden lahjana Jeesukselta. Jumala ei tee ihmetekoja meidän uteliaisuutemme tyydyttämiseksi. Jeesus ei koskaan tehnyt yhtään ihmetekoa tyydyttääkseen jonkun ihmisen uteliaisuuden. Sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta hän tekee ihmetekoja sen tähden, että ihmiset saisivat avun Jumalalta. Ja että niiden elämä muuttuisi, ja että he vapautuisivat ja tulisivat onnellisiksi ihmisiksi, Jumalaan uskoviksi ihmisiksi. Jumalalle kiitos. Ja sitä tapahtuu tänä iltana tässä kokouksessa. Sinä voit kokea Jumalan voiman sinun olemuksessasi, kun Jumalan henki menee sinun ruumiisi lävitse. Sinä voit sen kokea toiset voimakkaammin, toiset hiljaisena tuulen hyminänä. Mutta sinä voit parantua Jumalan voimasta mistä sairaudesta tahansa, kun Jumalan henki koskettaa sinun olemustasi. 74, kun olin Jerusalemissa Katri Kuhlmannin kokouksessa, niin hän sanoi muun muassa näin yhdessä todistuksessa, että häneltä on joskus kysytty, oletko sinä nähnyt pyhää henkiä? Katri Kuhlmann sanoi, että en ole koskaan nähnyt pyhää henkiä. Minun on sanottava samalla tavalla, minä en ole koskaan nähnyt pyhää henkiä. Mutta on monia muita asioita, mitä minä en ole nähnyt, mutta minä tiedän, että ne varmasti ovat olemassa. Eihän meistä ole kukaan nähnyt tuultakaan. Oletko sinä nähnyt tuulen? Jeesus puhuu tuulesta. Tuuli puhaltaa missä tahtoo. Sinä kuulet sen huminan, et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Näin on jokaisen, joka on hengestä syntynyt. Eihän kukaan ole nähnyt tuulta. Mutta jokainen meistä uskoo, että tuuli on olemassa, eikö? Ja se on melko väkevä ja voimakaskin joskus, eikö olekin? Se joskus vie talot mennessään, katot mennessään. Siinä meidän lähellä, missä me nyt asumme Lapua Ritamäellä, niin tuuli tässä joku aika takaperin niin lujaa siihen mäkeen, että hehtaarin alueelta kaikki vanhat kuuset kaatuivat sinne, niin kuin tyhjää vaan ja siellä ne makaa tänä päivänä. Tuuli vaan kävi siitä, mutta ei kukaan asukas, joka siellä asuu meistä, ei kukaan voi mennä sanomaan, että minä näin tuulen. Mutta me näemme seuraukset, kun tuuli kävi. Emme me näe pyhää henkiä, mutta me voimme kokea tämän pyhän hengen voimakkaan tuulen. Kun Jumalan tuuli puhaltaa, Jumalan tuuli ei tee tuhoa eikä pahaa jälkiä, vaan Jumalan tuuli tekee tervettä jälkiä ja tervettä elämää siellä, missä Jumalan henki liikkuu. Jumalalle kiitos. Ihmiset tulee onnelliseksi, vapaiksi. Vapaaksi pelosta, masennuksesta, jännityksestä, synneistään, kahleistaan ja jopa sairauksistaankin.
Jumalan henki tuo elämää ja terveyttä, iloa, lepoa ja rauhaa. Ja kiitos Jeesus, että tänä iltana tämä ihmeellinen pyhän hengen tuuli puhaltaa tässä huoneessa. Me nousemme nyt ylös ja palvomme Jeesusta hetkisen yhdessä. Annamme kaiken kiitoksen Jeesukselle, kaiken kunnian hänelle, kaiken palvonnan hänelle. Oi, kun me suomalaiset oppisimme hiljalleen palvomaan Jeesusta. Joskus, kun tuolla liikkuu noissa monissa maissa, tapaa kansoja, jotka ovat oppineet, siis kristityt, palvomaan Jeesusta. Kyllä se on jotakin niin suloista sielulle nähdä ja kokea ja tuntia, että ihmiset ovat oppineet palvomaan Jeesusta. Minä muistan, kun minä olin yhdessä englanninkielisessä kokouksessa puhumassa tuolla Australiassa. Siellä palvottiin Jeesusta. Oli se niin suloinen näky. Se tuntui melkein, kun olisi ollut taivaassa. Minä olisin melkein toivonut, että voi kun tämä ei loppuisi. Oli nuoria neitosia ja nuoria miehiä, kun he kohottivat kätensä ylös. Aika toisensa jälkeen ne sulkivat silmänsä, palvoivat Jeesusta. Ilon kyyneleet virtasi pitkin poskipäitä. He olivat aivan niin kuin olisivat olleet yksin maailmassa kahden Jeesuksen kanssa. Ja palvoivat ja palvoivat ja palvoivat. Ja oi miten minä toivoisin, että Suomen kristityt oppisivat palvomaan Jeesusta, jumaloimaan Jeesusta, jumaloimaan häntä koko sydämestään ja palvomaan häntä kiitoksella, kunnioittamisella ja ylistyksellä. Silloin meidän ei tarvitse rukoilla pitkiä, tuskaisia rukouksia. Jumala, paranna, paranna tämä. Vaan se Jumalan palvonta, hänen henkensä valtava läsnäolo vapauttaa ihmiset heidän ahdistuksistaan. Siinä on määrätty ihmeellinen salaisuus siinä, että ihminen oppii palvomaan Jeesusta kokouksessa ja kotona arkipäiväisessä elämässään, että hän alkaa palvomaan Jeesusta. Se on sydämen palvontaa. Silloin me emme arvostele enää toisia ihmisiä. Me emme tuomitse enää toisia ihmisiä. Me jätämme kaikki ihmiset, jopa vihamiehetkin, me jätämme heidät Jumalan käsiin. Me palvomme vain Herraa Jeesusta, hän joka on alkanut meissä hyvän työnsä ja hän vie sen päätökseen. Ja me, jotka itsekin olimme kerran pimeitä ja sokeita, hän avasi meidän silmämme. Näin hän voi tehdä toisillekin ihmisille. Ja me voimme etukäteen jo uskossa kiihtää ja palvoa Jeesusta, että nämä ihmiset tulevat pelastumaan. Oi rakas Jeesus. Ja nyt me annamme ylistyksen Herralle. Jospa tästä illasta tuli oikein sellainen palvonnan ilta, jolloin meillä on yksi palvonnan kohde ja se on Jeesus Kristus, Jumalan ainosyntyinen poika. Ja minä tunnen, miten väkevästi Jumalan henki lepää meidän yllämme täällä tänä iltana. Minä tunnen sen, minä tiedän sen, se on minulle yhtä totta kuin minun olemassaoloni on totta, niin minulle on totta, että Jumalan henki on läsnä täällä tänä iltana. Jos minä en sanoisi sitä näin, niin minä olisin suuri valehtelija, koska minä tunnen sen, minä tiedän sen, että hänen henkensä lepää meidän yllämme. Kootetaan kädet ylös ja palvotaan nyt yhdessä vapaasti Jeesusta. Halleluja, unohda naapurisi, unohda menneisyyttesi, unohda kaikki ja ajattele vain Jeesusta ja palvo häntä. Ja kun sinä palvot, niin sinä voit parantua missä sairaudesta tahansa siinä Jeesusta palvoessasi, kun pyhä henki koskettaa sinun ruumistasi. Jeesus, me palvomme sinua Jeesus tänä iltana. Oi kiitos Jeesus ristin kuolemasta. Kiitos verihaavoistasi Jeesus rakas.